HC Kosic, aloita peli. Se on hei, semifinaalit. Semifinaalit lähtee käyntiin. Tomi Tamponi ura on valtavassa nousussa. Voita seuraava peli ja hanki yksi piste. Kyllä. Fanit rakastaa, seurajohto epäilee, toimittajat aukoo päätä. Sitä on Tomi Tamponin ura CHL välierissä. Joo. Niin miten sä sanoit aikaisemmin? Jengiläiset antaa savee. Aa, jengi antaa savee. Vittu, nössä. Kuka on käynyt Janne? Vittu, mä laitan sut suksipaksiin. Hyvin lähtee game käyntiin. Mä kan kiekko nyt otan vaan jo. Nythän me mennään asioitte edelle, mutta... Valitsemaani numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Oli muuten ihan pieni numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä tuossa äsken. Niin oli joo. Ihan snadi no. Tällainen. Niin on. Mä jäämätyn siis. Mulla tuli semmonen olo, että siis paska. Jos sä saisit valita, niin mihin Tomi Tamponi varattas? Mihin joukkueeseen? Niin. Nää jaksothan tulee kehittyä siihen kaikista kirkkaampaan hetkeen, kun tulee varaustilaisuus. Joo, me pelataan näitä vielä elokuussa, sit se on Stanley Cup finaalissa. Uusi NRJ on kaupoissa. Mut me ei aloiteta pelaa sitä, kun me pelataan vaan Tamponi uraa. Tamponi. Mä toivoisin, että Tomi varattais Edmontoniin, koska McDavid on niin ylivoimainen, niin sit jos se pääsis läpi, niin se pelaisi McDavidin kanssa. No toi olisi kyllä siisti. Tässä niinku pelissä, et äijähän toivois tottakai Torontoa varmasti, kun Rotonto on sun lempijengi. On. Otit jää? En ottanut mä. Kamerat. Mä menen vaihtoon, niin joutuu antaa save. Mut se on hauska, nää Piapro-videot, nää nyt oikein niinku fiilistellään niinku lätkäjuttui, niin tälleen niinku lätkäfiilistelynä, kun mä laitoin tota Instagramiin, et mitä jengi pitää niinku alaosien alla, niinku lätkäkamojen alla. Niin tottakai moni niinku junnu laittoi, tosi moni mun ikäinen, ihan laidasta laitaa porukkaa laittoi, että mitä ne pitää mun reitten alla ja näin poispäin. Niin sit mulle tuli aika hyvä fiilis, et kuitenkin niinku, eiks NHL-pelaaja Jori Lehterä laittoi mulle tälleen. Bokserit, sukat, teepaita, sillä pääsee. Mut Frank Pahami paino täysin alasti, se idoli. Ja mun mielestä siisti, että taas tullaan siihen, että mitä se jääkiekko yhdistää meitä ihmisiä. Että Jori Lehterä tulee heittää tuohon bokserit sukat niinku silleen niinku vastaa toi. Vaikka mä pidän niinku, se on se duuni. Mut se on hullu, et varmaan meidänkin YouTube-videoista, kun me ollaan, tiedätkö, jotain tai ollaan... Ei. Joo, se oli. Se oli ensimmäinen. Me ollaan vittu, mitä me ollaan? Me ollaan ne. Tappiolla. Joo, me ollaan tappiolla. Kosit siistei yhteen ollaan. Mitä? Anteeksi. Kosit siistei yhteen ollaan. Kaljon Marinov vittu. Kaljon Marinov. Jos joku miettii, kun on Kaljon Marinov, me oltiin Bulgariassa Sunny Beachillä 2011 mun hyvän ystäväni Jonne Jantusen ja mun perheen kanssa. Siellä oli tarjoilija nimeltä Kaljon Marinov. No niin, Marinov, ei kun Tamponi. Kaljon Marinov. Se on muuten oikeesti jos pitäisi tehdä toinen Piapro-haamu, niin se olisi kyllä Kaljon Marinov. Ensinnäkin se on Kaljon. Joo, ainut bulgaarialainen, joka debytoi NHL. Unkarista. Niin joo. Oi! Ei Unkarista, kuin Bulgaariasta. Joo. Ei täällä ole Bulbaania. Muistatko, kun sä sanoit joskus aikaisemmin Bulgariana Bulbaniaksi? Joo. Se oli sitä aikaa, kun ei ollut psykiatri, olisi psykiatri. Joo, just näin. Mä opin vasta Telia Esports series. Ei, en mä oon vittu. Vittu, sä oppinut, yhtään. Mä en oo vieläkään oppinut puhumaan. Mä rakastan sen silti. Come on! Tärkeä! Aatu Räty! Päällikkö! Sakot tuuletuksesta tulee saveen jengiltä. Oi vittu, toi jää, ottaa saleen saave. Siis. Kun me ollaan kasvettu molemmat silleen 2000-luvun puolivälissä, silloin on ollut se kaikista vastaanottavaisin ikälapsena. Niin mehän ollaan oltu ihan SM-liiga päissämme. Ja me muistetaan Tinke Peltomaat ja Aravirrat ja kaikki. Niin toi on hassua, että nykyään noi samat lempinimet, mutta ne on niinku tubet. Tiedätkö, Tinke on ihan eri juttu kuin mitä se oli 10-vuotiaalle Jakelle ja Lindelle. Tiedätkö, tai Ara ei ole Hannu Aravirta, vaan se on, tiedätkö, se on tubettaja. Se on Arttu. Laitisen Arttu. Tiedätkö? Ja sit noi nimimerkit menee tolleen, niin onkohan ikinä jollain oikeesti Aravirralla tai Tink Peltomaalla tai jollain, niin onkohan niillä semmonen, että vittu, tiedätkö? Onkohan tiedätkö sä Linde Lindströmin Himin kitaristilla ollut silleen, että vittu tää Lindemanni on, mitä helvettä, tiedätkö? Ihan varmasti, ja siis tavallaan niin tietysti ajat muuttuu, mutta eihän ollut tubettajia silloin, kun me ollaan oltu junnu. Ei ollut. Niitähän me oltais fanitettu, jos olisi ollut, ihan helvetistä. No just näin, että tavallaan meillä oli vaan jääkiekkoilijat. Se on 7.43 kellos jäljellä, nyt teet maali. Nyt laittaa. Syötön kautta. Oli hyvä haku. Hyvä. Vielä on meillä kiekko. Just näin.
Ai vittu, kun meni tästä oli. Alkaa. Nyt se menee vai? Yes. 5.30 jäljellä. Paljon olisiko päästä? Ei päästy, meni jatkolle. Okei. Okay. Ei se mitään, mä ratkon. Coachi, mä ratkopaan mun askin. Noni. Pahe. Ei save. Joo. Coachi, paa mun tineä, mä heitän alanahkaa löysän lampaan kulli. Pikku laaseri sinne, joo, on kiva. Femma reijästä sisään. Let's go. Heti mennään. Joka jätkä. Kävis Kaikkonen Janna. Kuka? Kaikkonen. Samme. En voi valittaa siitä, mitä teit siellä. Toki valmentaja. Hyvä keskustelu. Mikä toi? Joo. Ihan helvetin tärkeä. Oli paljon vaihtoehtoja. Vai päättyykö tää tasa? Päättyy. No. Joo, nyt on haastattelu vaan. Seuraajia melkein 50 000. Aika kovin, kovaa kyllä kasvaa. Oh, mutta siis ihan just alkaa pyöriä vittu tän minun tampoonin, teet sä Instagramissa. Joo. Oot sä ikin miettinyt, että se... Nokia-areenalle saavuttuu ja tästä se lähtee käyntiin. Tomi Tampooni. Kato isot pakit kamerille, hirveen kokoisia pakkeja. Hyvä Tomi. On hyvällä jalalla. Tulee vaan ohi, kun ei voi mitään. Ui. Ei se ihan aivan pystyy. Mut kyllähän se vaikuttaa, että jos me voitetaan nyt Tampoonilta tää CHL, vaikka koko sarja, niin siis sehän vaikuttaa myös siihen, mihin Tampooni varataan. Niin varataan. Kaikkihan tää, mehän pelataan tässä koko ajan sitä niin NHL-uraa. Siis ihan oikeesti tässä Pia Pro-pelin muodossa sehän vaikuttaa. Totta kai vaikuttaa. Haapala. Ui, ottaa lämäri. Siinä oli 90-luvun lätkää. Tullaan siniset sisään, viritellään lämäri. Laukaus. Tampoonilla on pari laukausta jo. No, hyvä. Ilves meni johtoon. Onpa hyvä jalka! Hienosti tuli. Oli vähän tämmönen Olli Julkusmainen. Oli, kyllä. Joo, Olli Julkunen kova nosto. Hyi olkoon, kun tuli hienosti. Ja savee. Save. Minä vuonna Jaakko Parkkalis tehdään patsas ja mihin se tulee? 2043 ja Renkomäen ABC parkkipaikka. Joo, semmonen pellis tehty. Ruostuu siihen pihaan ja kaikki käy potkii sitä. Ja viime pelihän päättyi siis 0-0, joten siis... Voitto tarvitaan. Kyllä. Voitto tarvitaan. Kato, mä haastan myllyä. Älä, saatana. Ei se lähde. Okei, no niin. Mä hakkaan sen. Joo, rämpytystaktiikka. Miksi sä otat iskuja vaan sisään mitä? Koko ajan? Näyttää siltä, ettei hyvältä näytä. Olis pitänyt antaa uppercutti. Alakoukku. Kato, sinut ajattiin ulos, voit jatkaa katsomista tai lopettaa ja simuloida ottelun loppuun. Joo, tää johtuu siitä, että... Eli siis me ei pelata enää tässä pelissä, ymmärrätkö? Ymmärrän, mä vedin tän ihan vihkoon tähän hommaan. Ei se mitään. Ja tää johtuu siitä, että kun mähän on nyt vapaaottelu alkeiskurssin, mä harrastan MMA. No sit se johtaa. Niin mähän koitin tossa, kun toi mylly alkoi, niin mä koitin nyt jotenkin olla silleen niinku... tämmönen nettimylly. Mähän koitin tossa niinku leikki jotenkin, että mä osasin tapella, mutta tää on videopeli, ei tossa rämpytetä. Joo, just näin. Mut miksi me joudutaan kattoa tätä? Miksi Tomi Tampooni on nyt täällä? Mitä vittua? Hei, pystyykö tän simuloida loppu? Ei me täältä vittu, me ei päästä täältä mihinkään. Ei, me pano lopeta. Ei. Ei ku... Joo, kyllä. Noni, okei. Voitto. Ei tullu, jätkät näyttää surulliselta. Varaustilaisuus. Joo. Eli toisin sanoen, hävitti. Hävitti. Ei seuraajatkaan kasvanut kauheasti enää. No ei kasvanut joo, se loppui tuohon myllyyn. Yksi muuten, mikä on ärsyttävä tämmönen lempinimi NRille, niin kun joku puhuu, että Nähilä. Katsotko se Nähilän tulot? Nähile. Se on säälittävää. Se on muuten Nähilä. Mitä vittua oikeastaan? Se on NR tai NHL. Sitten tiedätkö, mikä mun on pakko sanoa äijälle kans vähän savea tässä samalla? No, anna savi. Änsky. Mä dikkaan, mä voin sanoa änsky, mutta mä kutsun änskyä kyllä silleen, mä kutsun niinku peliä, mutta en mä niinku oikeet liikaa. Mä voin sanoa tätä peliä änskyksi. Tomi, olen etsinyt sinua. Sain tietoja sijoituksestasi varaustilaisuudessa. Haluatko kuulla sen? No niin! Joukkuen niin. En ole varma, miten hyvin minulla on mennyt viime aikoina. Mikä on sijoitukseni tähti? Sorry, Taylor, haluan vain keskittyä peliin. No ehdottomasti, toi eka on ihan nöyristelevä. Ei kuunnella varmasti. Ihan saman monen tällainen varma. Me mennään NRiin. Ei hätää, Tomi. Pärjäät hyvin, joten älä stressaa liikaa. Kiitti. Toivotaan, että pärjää vähän paremmin.
ja tärkeä. Ja agentti lähti meillä. Agentti meni ylätoimista. Hyvä, että toi läppäsy jo ja lähti meni. Kuka varaa Tomi Tamponin? Kuka ottaa Tamponin sisäänsä? Tää on jännittävä hetki. Kuka sen saa? No niin, varausvuorot, arvona tulokset. Chicago. Joukkueen kanssa, näet sä? Oliko se Boston? Kato. Eikä! Oho. Aion kysyä sinulta muutamia kysymyksiä. Ei kun naavasti juttelut, naavasti juttelut. Voin sinuun paremmin. Oletko valmis aloittamaan? Ole. Hei, me ei haluta Bostonia, joten eikä. Nyt tää pitää vetää maailman. No ei todellakaan haluta Bostonia. Joonatanille terveisiä. Joo, Joonatanille terveisiä. Me ei haluta Eihän me nyt haluta Bostonia. Me vedetään maailman pihkoon nyt tää keskustelu. Joukkuetoverit kutsuvat sinut ulos, mutta jos menet, et ole takaisin sovittuna aikana. Menetkö heidän kanssaan? Mun mielestä toi tähti. Joo. Lähdetään juomaan. Ihan jantune. Mikä on suosikki tunteesi, kun pelaat jääkiekkoa? Tähti sanoo, tiedän, että olen kaukalon paras pelaaja. Mikään ei voita tuota tunnetta. Joo. Suosittaisi, se on hauska ja erinomainen treeni. Tää on Jaakko Barkkalin vastaus. Mikään ei ole parempaa kuin voittaminen. Tavoitteeni on voittaa Stanley Cup. Ei tätä. Laitetaan tähti. Laitetaan tähti joo, koska... Me ei haluta tänne. Me ei haluta. Että toi, tiedätkö, mikä sen nimi oli? Champion. Stuart Champion, mä halutaan, että se vihaa meitä. Kyllä, me ei todellakaan haluta Bostonia. Se on ihan... Mielenkiintoinen sanavalinta. Jos keskustelisin aikaisemmin valmentajien kanssa, suosittelivatko he, että varaamme sinut. En näe mitään syytä, miksi he eivät kehuisi pelaajaa, joka on lähellä tulla varoituksia NHL:lle. Sanotaan tähti. Mennään tähdelle. Mäkin mietin tuota keskimmäistä, mutta... En usko, että valmentajallasi olisi positiivisia asioita kerrottavaksi. Tomi, kiitos ajastasi. Oho! Joo. Tää päättyy loistavasti. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tomi on tyylikkään näköinen tuossa puvussa kyllä. Näyttää jotenkin. Mutta on jotenkin Dressmannista ajettu kyllä. No ei ole mittatilaustyötä jo. Vähän tuommoista liian isot toppaukset olkapäässä. Noniin. Okei. Okay. Tänne me mennään. New York Rangers. Nyt me suostutellaan. Legendaarinen seura. Kun olet kaukalossa, mikä on paras tunne? Laitetaan tää suostuttelu. Jos me yritetään päästä tänne. Joo, laitetaan suostuttelu. Voittaminen on aina hienoa. Come on, onnistu. Loistavaa. Sanoisit siis, että voittaminen on tärkeämpää kuin olla paras. Ehdottomasti, kunhan vain voitamme. En välitä, jos minulla on rajallinen rooli joukkueessa. Ehdottomasti, mennään tuon ekalle joukkueen. Nyt oikein, nyt ollaan niin, Tomi Tamponi on nöyrimmillään tällä hetkellä. On, ja sitten taas coachille, niin koko ajan, laita mun taski. Totta kai, joo, totta kai. Tiemmälle pitää olla nöyri. Just näin. Tuollaista yritystä haluamme nähdä. Miksi meidän pitäisi varata sinut? Sovin joukkueeseen hyvin. Laitetaanko tämä suostuttele? Otetaan riski, että suostuttelu toimisi. Joo. Kolikko ilmaa epäonnistu. Ai perse, tämä oli mielenkiintoinen haastattelu. Neutraali. Toi meni liian nöyristelyksi. Meni liian nöyristelyksi. Nyt seuraava on se Toronto ja sulla alkaa seisoo heti, kun se ruutu tulee. Nyt kun tuohon tulee se Toronto, niin se vitsi. Nyt kun tuohon tulee se AHL ja et saanut varausta. Edmonton! Nyt se tuli. Edmonton! Tämä oli se, mistä meikä ei. Ai että! Tämä on se, mihin... Kato, istu viereen. Ei istunut vastapäätä. Istu viereen. Tuttavallinen. Tosi tuttavallinen. Joo. Sinulla on tärkeä peli. Miten valmistaudut? Yritän keskittyä hieman enemmän, tarvitsen sen ylimääräisen etulyöntiasemaan. Yritän olla muuttamatta rutiiniani, samoin kuin kaikissa muissakin peleissä. Pelaan aina tosissaan. No mennään sitten suostutteluun. Joo. Nyt tää on niinku... Onnistu. No niin, loi just. Yhtenäinen rutiini on tärkeä NHL-tasolla. On jotain syytä, miksi meidän ei pitäisi varata sinua. Mä ottaisin nyt tän. Pelissäni ei ole heikkoja kohtia. En voi kuvitella mitään syytä, miksi et haluaisi varata minua. Okei. Kova vasta. Riski. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mielenkiintoista. Mitä aiot tehdä, kun joukkue kova naama haastaa sinut? Tää ratkaisee paljon. Niin on. Kaikki tietävät roolinsa joukkueessa. Se, jonka roolin mukaista se on, pystyy hoitamaan tilanteen. Ei, kun ehdottomasti tää viimeinen. Kaikki tietää roolinsa. Kyllä. Taas tuli lisää varauspisteet. 48. Tää meni hyvin. Tää oli hyvä. Okei, Tomi. Tämä on se päivä. Otteidesi myötä varaussijoituksesi ennustetaan olevan noin 60. Oletko innoissasi? Hieman kyllä. Tiedän kuitenkin, että olen matkalla vieläkin parempaan. Sinne me ollaan menossa. Ehdottomasti. Kyllä, minä uskon, niin opit paljon aina joukkueelta. Joo, vähän niin kuin ajan kuluttaja ne oppivat minulta. No, tää on ihan. Varaustilaisuus vaikuttaa alkavan. Pitää mennä. Noniin, nyt me katsotaan varaus ja sitten, kyllä. Sitten tämä jakso. Just näin. Nyt selvitään, mihin joukkueeseen se tamponi oikein menee. Entry draft. Edmontoni! Mitä? Edmontoni! Edmontoni! Come on! Todella kova! Näyttää hyvältä. Näyttää! Ai että, aika hauska! Tomi Tamponi, todella kova! Oh. Todella kova! Powerihanskat, tärkeä. Ai että!
Edmontoni. Se Rangers olisi kai ollut hyvä, mutta Edmonton loistava just sen takia, että siellä on tota McDavid. Meillä on nyt iso panos nousta, tiedätkö, tonne ylös. On. Iso tavoitehan Tomi Tamppi on totta kai päästä pelaamaan maailman parhaiden pelaajien kanssa. Ja 220 000 seuraajaa. Seuraajat kasvaa tosi kovaa vauhtia. Nyt Tamppi on oikeasti tullut jo ainakin jääkiekkopiireissä julkis. Tomi Tamppi on nyt varattu Edmontoniin. Euroopassa on löyty läpi. Matka on vielä kesken. Mutta pitkälle me ollaan päästy. On, siis puoli Ilves-joukkuetta on antanut savea tuossa matkan aikana, mutta pelaako ne Edmontonissa? Ei vitus, jääkää manseen. Just nimenomaan. Muistakaa tilaa kanava alhaalta, seuraa Mue Linde Instagramissa. Jos sä oot lisää Pia Proota, kommentoi alas, koska me laitetaan tulee. Me tehdään joka tapauksessa. Kyllä. Fuckers. Ei vaan, me rakastetaan ne.